Tässä luvussa 4.4, säteilypaine ja liikemäärä meidän optiikan kurssilla, niin paneudutaan nyt sitten suureisiin, jotka eivät tässä meidän mittaskaalassa, jolla me ihmiset maailmaa näemme ja tarkkailemme, niin ei ole ehkä juurikaan merkitystä, mutta jotka toisaalta ovat erittäinkin suuressa roolissa, jos me tarkastelemme erittäin pieniä asioita, ja toisaalta jos me tarkastelemme jotain erittäin isoja asioita, niin kuin esimerkiksi meidän aurinkokunnan mittaskaalassa olevia asioita. Mutta aloitetaan tämä meidän motivointi tähän aiheeseen, niin näiden erittäin pienten asioiden mittaskaalan tarkastelusta ja kuinka säteilypaine ja liikemäärä siinä mittaskaalassa vaikuttaa asioihin. Eli Arthur Ashkin on henkilö, joka sai fysiikan Nobelin muutamia vuosia sitten optisen loukutuksen ja optisten pinsettien kehittämisestä. Hän oli pioneeri, joka loi sen matemaattisen perustan näille menetelmille. Ja näitä menetelmiä kyllä nykyään hyödynnetään aika monessakin biofotoniikan sovelluskohteissa, sillä niillä voidaan liikutella valon avulla soluja helposti, eläviä soluja paikasta toiseen, ja solujen ominaisuuksia voidaan tutkia. Eli lasersädettä fokusoimalla tiukasti pieneen pisteeseen jossain nesteessä, niin sillä fokuspisteellä soluja voidaan liikuttaa, eläviä soluja. Niistä on siis kyse ilman, että niiden solujen toiminta juurikaan sitten heikkenee, eli niitä ei tarvitse vahingoittaa niitä soluja. Ja soluja, niitä voidaan myös sitten ihan venyttää, eli näiden optistien pinsettien avulla me voimme myös ihan kohdistaa tähän soluun voimia, joilla sitä voidaan sitten jännittää tätä solua. Eli jos me kuvitellaan, että se solu on tämmöinen pyöreähkö kappale, niin näiden optisten pinsettien avulla me voidaan periaatteessa tarrautua tämän kappaleen, ja se on mikroskooppisen pieni kappale, tämmöinen mikronen kokoluokka oleva solu, että hankalapa siihen on mekaanisia pinsettejäkään pistää kiinni eri päihin. Mutta näiden optisten pinsettien avulla niin me voidaan valon avulla niin tarrautua, ja me voidaan venyttää sitä kappaletta. Ja jos me voidaan mekaanisesti venyttää jotain kappaletta, me voidaan tutkia sen mekaanisia ominaisuuksia. Ja ihmeellistä kyllä, niin solujen hyvinvoinnin kannalta, onko kyse terveestä solusta vai ei ole, niin tällaisilla asioilla, jos näitä asioita voidaan tutkia, niin soluista voidaan oppia hämmästyttävän paljon tällaista dataa mittaamalla. Toinen asia, mitä voidaan myös oppia, niin voidaan kappaleiden liikehdintää. Esimerkiksi Brownin liikettä voidaan tutkia. Solun liikkumisvoimaa voidaan tutkia, eli jotkut soluthan pystyvät liikkumaan omin voimin nesteessä, niin tämmöisen optisen pinsetin avulla voidaan sitten niitä voimia, ja puhutaan tuommoisesta femtonewtonin suuruusluokkaa olevista voimista, niin tällainen näinkin pieniä voimia voidaan optisen pinsetin avulla selvittää, että kuinka suuria motorisia voimia tämmöiset pienet liikkuvat solut voivat kohdistaa siihen ympäristöön. Niin tämmöisiä asioita voidaan mitata erittäin pienessä mittaskaalassa. Ja siellä pienessä mittaskaalassa niin näillä optisilla voimilla alkaakin olla suuri vaikutus, koska kappaleet ovat kevyitä. Ne ovat pieniä ja aika kevyitä, joten tuollainen fokusoitu lasersäde ja ne optiset voimat, joita sillä voidaan kohdistaa siihen kappaleeseen, niin alkavatkin olla aika huomattavan suuria. Toinen mittaskaala, jossa valon säteilypaine ja liikemäärä merkitsevät aika paljon, niin on sitten tämä makroskooppinen universumi, aurinkokunta, mittaskaala. Ja siellä se perimmäinen syy, minkä takia näillä asioilla alkaa olla merkitystä, niin on se, että sitten se tarkasteltava aikaskaala on myös todella pitkä. Eli jos mietitään vaikka jonkin satelliitin kiertorataa ja kuinka joku satelliitti tuolla pyörii maapallon ympäri tai etenee kohti jotain toista planeettaa tai avaruusalus, niin sehän tekee sitä matkaa siellä viikkokaupalla, kuukausikaupalla, ehkä jopa vuosikaupalla. Ja vaikka valon aiheuttama säteilypaine ja liikemäärän muutokset ovat ehkä sekunti, minuuttitasolla pieniä, niin pidemmässä juoksussa, jos se vain on jatkuvaa, se valon aiheuttama liikemäärän muutos, niin se alkaa kumuloitumaan. Ja pitemmällä juoksulla, niin tämä pitkässä juoksussa, niin oikeasti alkaa vaikuttamaan aika paljon. Ja
tämmöinen käytännön esimerkki, missä tämä vaikuttaa, niin esimerkiksi satelliiteissa, niin nykyään aika paljon vaivaa nähdään niiden suunnittelussa siihen, että kuinka ne lämpenevät, kun auringonvalo osuu näihin satelliitteihin, ja puolestaan sitten siihen, kuinka tämä lämpömäärä, joka siihen satelliittiin absorboituu, niin kuinka se puolestaan sitten siroaa eteenpäin avaruuteen. Koska jos se on hallitsematonta, mihin suuntaan se siroaa avaruuteen se säteilymäärä, se lämpösäteily, niin se voi pitkässä juoksussa alkaa kääntämään sitä satelliittia suuntaan, jota ei äkkiseltään ymmärretä, mistä se johtuu. Eli se voi kääntää sitä satelliittia radaltaan tai suunnastaan pitkässä juoksussa. Joten tällaisia asioita pitää ihan oikeasti nykyään satelliitteja suunnitellessa niin ottaa huomioon. Eli säteilypaine, liikemäärä. Puhumattakaan sitten asioista esimerkiksi niin kuin aurinkopurjeista, joissa valoa ja sen säteilypainetta ihan konkreettisesti suoraan pyritään hyödyntämään, että saadaan joku tuommoinen satelliitti esimerkiksi toiselle planeetalle, toisen planeetan lähettyville. Eli jos kiinnostaa tämmöiset asiat, niin pistäkää Wikipediaan tai Googleen aurinkopurje Solar Sail ja kahtokaa, mitä sitä tulee vastaan, mutta että sieltä näette kyllä, että kyllä näitä asioita ihan oikeasti hyödynnetään ja tutkitaan, tehdään. Ja lopuksi vielä maininta tästä kunnianhimoisesta projektista, jossa oli, en tiedä onko vielä voimassa, mutta ainakin oli kova pöhinä päällä jokunen vuosi sitten, niin ajatuksena jollain suhteellisen rikkaalla herrasmiehillä ja henkilöillä niin oli, että ehkäpä tämmöinen niin kuin muutaman gramman painoisia satelliitteja, joissa on siis kamera käytännössä vain sisällä, niin ehkä näin kevyitä satelliitteja voitaisiin ampua toiseen aurinkokuntaan, Alpha Centauriin, hyödyntämällä valon säteilypainetta. Eli sen sijaan, että me yritettäisiin valmistaa iso avaruusalus, joka painaa useita tonneja, ja saada se jotenkin liikkumaan läheiseen aurinkokuntaan, niin ihmiset ovat vakavasti pohtineet, että olisiko mahdollista sen sijaan tehdä ihan pieni, muutamien grammojen painoinen satelliitti, ja tykittää siihen voimakkailla lasersäteillä, minkä avulla niihin sitten saataisiin tällaiseen pieneen satelliittiin pitkällä juoksulla aikamoinen kiihtyvyys aikaiseksi. Ja alustavien laskujen mukaan niin voi olla hyvinkin mahdollista ihan saavuttaa ihan huomattava nopeus tällaiselle pienelle satelliitille, eli hän puhutaan siis useista prosenteista valonopeuteen nähden, taisi olla muistaakseni ihan useita 10% valonopeuteen nähden. Ja mikäli tällainen voidaan saavuttaa, niin sehän implikoisi sitä, että tuo noin 4 valovuoden päässä oleva Alpha Centaurin tähdistö, niin sekinhän voisi olla saavutettavissa ihmiskunnan valmistaman laitteen saavutettavissa niin muutamien vuosikymmenien aikana, mikä on aika mullistava ajatus, jos mietitään, missä meidän ihmiskunta tällä hetkellä pyörii, minkälaisessa koko luokassa tähän maailmankaikkeuteen nähden. Eli siinä mielessä aika mielenkiintoinen ajatus on kyseessä. Ja jos sinne saadaan Alpha Centaurin kamera, jossa saadaan vielä takaisin päälle ja se saadaan kuvaamaan sitä aurinkokuntaa, niin se kuvadatahan tulee tänne sitten valonopeudella takaisin. Eli vaikka siinä kestäisikin muutamia kymmeniä vuosia sillä satelliitilla mennä sinne Alpha Centaurin tähtijärjestelmiin, niin se kuvadatahan sitä tulee kuitenkin muutamassa vuodessa tänne takaisin ja sitten meillä olisi oikeasti oikeaa kuvadataa lähellä olevasta aurinkokunnasta. Eli ehkä näin on mahdollista lähivuosikymmeninä tehdä, mutta ainakin ajatus on minusta hyvinkin miettimisen arvoinen ja kunnianhimoinen ja toteutettavissa oleva, ainakin periaatetasolla. Mutta nyt tämän pitkän 10 minuutin johdannon jälkeen mennään itse tänne asiaan, eli säteilypaine ja liikemäärä. Nyt on ainakin huolellisesti motivoitu asia. Eli mennäänpä eteenpäin. No niin. Eli koska meillä on aiemmin, nyt on selvitetty, että meillä on ominaisuuksia meidän sähkömagneettiselle kentälle, kaikenlaisia ominaisuuksia on selvitetty, irradianssi muun muassa viimeksi, niin nyt voidaan myös sitten vähän aikaa pallotella ajatusta, että tällä säteilyllähän on myös oltava liikemäärä. Ja jo Maxwell aikoinaan tiedosti tämän, että sähkömagneettiseen kenttään
on liitoksissa myös liikemäärä. Toisin sanoen, että se aiheuttaa säteilypaineen. Kannattaa pitää mielessä, että Maxwellin alkuperäisessä yhtälössä niin oli Lorentzin voima mukana. Eli Lorentzin voima F on yhtä suuri kuin QE plus QVP termi. Niin tästähän on nähtävissä, että sähkömagneettinen säteily aiheuttaa voiman tuohon varautuneeseen hiukkaseen. Eli jonkinlaista säteilypaineistahan siellä täytyy taustalla olla kyse. Ja kun kerta tällainen säteilypaine on olemassa, niin Maxwell tiedosti, että sen täytyy olla yhtä suuri tämän energiatiheyden kanssa, eli pieni u kanssa. Eli toisin sanoen, jos kirjoitetaan säteilypainetta isolla p:llä, niin sen täytyy olla yhtä suuri kuin pieni u energiatiheys. Ja viime luennolla saimme, että tämä pieni u energiatiheys niin on pointingin vektorin amplitudi, eli valon irradianssi s per c, eli valonnopeus. Ja niin kuin muistamme, niin tämä irradianssi, niin sehän on nopeasti ajan suhteen värähtelevä asia. Ja samalla tavalla myös tämä säteilypaine on suure, joka värähtelee nopeasti ajan suhteen, joten sitäkin on järkevämpi tarkastella aika keskiarvojen kautta. Eli tämä on tämä lähestymistapa, jonka mekin tässä nyt sitten otamme. Eli sen sijaan, että lasketaan tuo iso p itsessään, me olemme enemmänkin kiinnostuneita laskemaan tämän ison p, eli säteilypaineen aika keskiarvo, joka toisin sanoen on irradianssi per c. S on c. Ja Shän on jo suoraan se energia, sorry, Shän on suoraan just se aikakeskiarvo. Elikkä sieltähän se, tai siis irradianssi on suoraan se aikakeskiarvo. Niin sieltähän se saadaan tämä relaatio tästä. Ja kuinka sitten mennään eteenpäin, niin me halutaan ihan konkreettisesti selvittää, mistä tämä asia tulee ja mitä tämä merkitsee, ja pyöritellään näitä yhtälöitä vähän lisää, että tulee vähän tutummaksi tämä käsite. Eli koska kentän vaikutus kappaleeseen tai kappaleen liikkeeseen voidaan tulkita paineeksi, liikemäärän muutokseksi, meidän on aika helppo löytää jonkinlainen relaatio tälle liikemäärälle, p tai pikemminkin liikemäärän tiheydelle, eli liikemäärälle yksikkötilavuudessa. Sitähän se tiheys suurena tarkoittaa, eli jonkinlainen liikemäärä yksikkötilavuudessa, liikemäärän tiheys. Ja nyt me halutaan linkata tämä liikemäärä tähän paineen käsitteeseen, säteilypaineeseen. Ja miten se nyt sitten tehdään, niin lähdetään tarkastelemaan tasoaaltoa ja kuvitellaan, että tämä tasoaalto absorboituu täysin kohtaamaansa esineeseen, kohtaamansa kappaleeseen. Tässä kuvassa taas tämä meidän viime luennostakin tuttu lieriö, jonka pituus on L, ja valo etenee nopeudella C, joten tuo lierien piteys on C kertaa T. Eli siis ajassa T, valo, joka osuu tuohon pinta-alaan A, kuvitellaan absorboituvan täysin tähän kappaleeseen. Eli se silloin absorboituu tuossa tilavuudessa V, joka on A kertaa L tähän kappaleeseen. Ja nyt muistetaan klassisesta mekaniikasta näitä perusrelaatioita, jonka avulla me voidaan sitten kirjoittaa liikemäärälle erilaisia yhtälöitä. Eli mitä meillä on, niin mehän muistetaan, että paine, iso p, niin sehän on f per a. Ja tästä sitten, mitä me saadaan, niin me voidaan tuo voima f tuolta ratkaista. Eli voima on yhtä suuri kuin paine kertaa pinta-ala a. Tämähän me voidaan sitten myös saada muotoon, kun muistetaan tämä Newtonin mekaniikan peruslait, että F on MA, ja sitten tuonne A:han pistetään, että se kiihtyvyys hän voidaan sitten myös kirjoittaa nopeuden aikaderivaattina, ja toisin sanoen tämähän voidaan myös kirjoittaa koko juttu, että meillä on kyseessä liikemäärän P aikaderivaatta. Ja nyt kun tämä sitten sijoitetaan tuonne eteenpäin, niin me saadaan sitten tälle PA:lle yhtä suuruus, että sen täytyy olla yhtä suuri kuin P per T. Eli tuossa ajassa T, niin tällainen liikemäärän muutos tapahtuu.
mitäs meillä nyt on, niin meillä on tämä relaatio f on pa, joka on yhtä suuri myös kuin pieni p per t, eli iso p on paine ja p on liikemäärä. Ja tämä tapahtui, tämä liikemäärän muutos siis ajassa t, jonka kuluessa tämä tasoaalto kulkee tuon tilavuuden v on al läpi. Toisin sanoen tuo lhän, tai tuo, no l saadaan tuolta eteenpäin, tai t saadaan muotoa, että t on l per c. Ja nyt lähdetään tämän avulla selvittelemään, että miten me saadaan tuo säteilypaine kirjoitettua nyt sitten tuon liikemäärän avulla tai liikemäärän tiheyden avulla. Eli tuo yllä oleva yhtälö, PA on P per T, niin se voidaan kirjoittaa liikemäärän tiheyden avulla, joka sitten helpottaa, että kuinka me voidaan linkittää tämä säteilypaine sitten siihen irradianssiin, niin sitä tässä ollaan hakemassa. Niin tämä yllä oleva yhtälö, P on A, on P per T, niin sehän nyt voidaan sitten kirjoittaa liikemäärän tiheyden avulla. Eli meillä on P kertaa A, paine P kertaa A, joka on pieni p, liikemäärä jaettuna T. Ja tuo liikemäärähän voidaan kirjoittaa liikemäärän tiheyten PV avulla, ihan vaan, että PV kertaa T, V on tuo kokonaisliikemäärä. Ja nyt kun kirjoitetaan tuonne V:hen, että se on se A kertaa L, ja T:n paikalle sijoitetaan tuo L per C, niin me voidaan tuolta sitten supistaa pois tuo L-termi tuolta ensinnäkin yhtä suuruuden oikealta puolelta, ja sitten myös puolestaan tuo pinta-ala A saadaan supistettua tuolta molemmilta puolin yhtä suuruusmerkkiä. Eli mitä meille nyt sitten jäljelle jää, niin meillä on tämä iso P, eli paine, säteilypaine on yhtä suuri kuin tuo liikemäärän tiheys PV kertaa valonnopeus. Ja aiemmin lähdimme tätä luentoa vetämään sillä tavalla, että me löydettiin tuolle säteilypaineelle yhtälö, jossa sen säteilypaineen aika keskiarvo oli irradianssi per C. Ja tämän avulla me sitten saadaan tuo liikemäärän tiheys muotoon, että PV on irradianssi I jaettuna valonopeuden neliöllä. Eli se nyt on se muoto, joka me saadaan tuolle liikemäärän tiheydelle. Ja liikemäärän tiheys, minkä takia meitä tämä kiinnostaa nimenomaan tämä tiheys, niin tämän avulla me voimme sitten paremmin ymmärtää, kuinka me esimerkiksi voimme jotain kappaletta, sitä paikallista liikemäärää muuttaa esimerkiksi fokusoimalla meidän lasersädettä tiettyyn pisteeseen, eli mitä kovemmin me fokusoimme lasersädettä, niin tuo irradianssi kasvaa. Toisin sanoen tuo liikemäärän tiheys kasvaa, ja sen avulla me voidaan sitten paremmin ymmärtää, kuinka me voidaan tätä hyödyntää sitten ihan jossain käytännön sovelluksissa. Mutta tämä oli meidän pikainen luento näihin säteilypaineen ja liikemäärän käsitteisiin. Ja tässä ehkä se oleellisin sanomani minun mielestä on ymmärtää tämä perusmotivaatio, minkä takia on olemassa hyvinkin useita tilanteita, joissa meitä oikeasti kiinnostaa tämä valon säteilypaine ja liikemäärä. Ja minusta on erittäin antoisaa, ainakin omalta kannaltani jotenkin tämä huomata, että vaikka tässä meidän mittaskaalassa on olemassa asioita, jotka eivät paljon näytä vaikuttavan mihinkään asioihin, niin tämä säteilypaine ja liikemäärä esimerkiksi, ei tällä niin kuin meidän perustasolla niin juurikaan tunnu tekevän yhtään mitään tässä meidän universumissa. Mutta kun me tarkastellaan asioita joko erittäin isossa ja pitkällä aikajänteellä, niin yhtäkkiä niillä alkaa ollakin merkitystä, eli pienistä purosta kasvaa iso joki. Tai puolestaan, kun mennään tuonne mikroskooppiseen mittaskaalaan, niin yhtäkkiä meillä onkin siellä jo, voidaan fokusoida valoa niin pieneen pisteeseen, että se valon intensiteetti alkaa olla aika huomattava, jolloin me voidaan oikeasti tehdä sitten asioita tämmöisellä valonsäteellä. Me voidaan liikuttaa kappaleita valonsäteellä, me voidaan levitoida kappaleita valonsäteen avulla, eli me voidaan niin kuin leijuttaa asioita ihan vaan valoa hyödyntämällä. Eli nämä on mun mielestä ne mielenkiintoiset annit tästä luvusta. Eli säteilypaine ja liikemäärä, kiitoksia, että seurasitte, ja mennään sitten seuraavassa luvussa niin tuohon dipolikentän käsitteeseen. Lasketaan vähän asioita siitä,
mitä se implikoi ja mistä niitä saa ja paljonko ne maksaa. Ja sitten lopuksi tämän dipolikenttäluvun jälkeen niin mennään nyt sitten sinne meidän viimeiseen alalukuun tässä luvussa 4, eli Maxwellin yhtälöt väliaineessa, jossa sitten vähän yleistetään tai muutetaan meidän tarkastelua valosta, joka etenee tyhjiössä, niin valoin, joka eteneekin sitten jossain väliaineessa. Mutta kiitoksia tämän luennon seuraamisesta ja mukavia päivänjatkoja. Moikka!